Periaatteessa asiantuntijasisältöjen videoistaminen tarkoittaa sitä, että mielipidevaikuttaminen on noussut asiantuntijuuden rinnalle. Video on muuttunut sellaiseksi niin kuin keskusteluaiheiden välittäjäksi eri tavalla kuin silloin, kun on ollut se 20 henkeä kuvausryhmä ja niin kuin hidas prosessi. Että se on kaikkialla. Me kaikki halutaan viestejä sellaisilta taholta, joita me pidetään ekspertteinä, parhaina asiantuntijoina. Mitä enemmän me puhutellaan sellaisia tahoja, joilla on spesifi nälkä informaatiolle, ja mitä enemmän meillä on sitä, että meidän sisällön tekijät, meidän kertojat on asiantuntevia, niin sitä paremmin internet toimii. Sitten taas jos ajatellaan tätä lääketeollisuuden markkinointia, jossa on lähdetty niistä kohtaamisista ja nyt sitten taas digitalisaation ansiosta sitä pystytään tekemään tehokkaammin. Se ei tarkoita sitä, että henkilökohtaiset kohtaamiset välttämättä mihinkään katoaisi, mutta että se pystytään olemaan läsnä enemmän ja useammin. Tietysti niin kuin hyödyntää niitä mahdollisuuksia, mitä digitaalisuus tuo, koska se antaa mahdollisuuden välittää jollain tavalla enemmän tunnetta, sitä asiantuntijapositiota. Toki se on haaste erottua massasta ja paljon viestejä erilaisia on mahdollisuus seurata, mutta toisaalta mä koen, että se on nimenomaan nykyään helpompaa, koska nämä työkalut on niitä on enemmän käytettävissä ja katsojilla on enemmän valinnan varaa. Eli kaikille ei voi tietenkään ihan samaa viestiä tuoda. Tätä meidän yhteiskuntaahan kutsutaan distraktioyhteiskunnaksi. Me ollaan tämmöisen jatkuvan häirinnän kohteena joka suunnalta. Ja mä koen, että se on sellainen haaste meille tutkijoille esimerkiksi, jotka olemme yksi joukko asiantuntijoita, löytää tapoja, että miten me saadaan kerrottua meidän asiantuntijuudesta ja tiedosta tarpeeksi yksinkertaisesti.